Joo, ihan samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Nyt pidät sen katseen huolellisesti. Vähän siellä pidätteitä, ei tarvi mennä ihan niin kovaa ravia. Näin, hyvä. Sitten siellä kevyeseen istuntaa. Hyvä. Ja sit siirrät raviin, jos se lähtee laukkaan. Näin ja katse. Katse. Suorista. Hyvä. Joo, mutta älä välitä siitä. Hyvä. Ohjaa. Tee pidäte, jos tarvii. Hyvä.